Matkamme on nyt edennyt Peniskolaan Espanjassa. Tässä jaksossa käymme naapurikaupunki Penicarlon artisokkavestareella. Toisessa osassa piipahdamme Penicarlon keskiviikkomarkkinoilla. Tervetuloa mukaan ja matkaan. Saavumme pikkuhiljaa Penicarlos artisokkafestivaaleille. Espanjalaisethan saavat aikaa vaikka partisokista aiheen juhlia. Nämä Penicarlon festivaalit ovat jokavuotiset tammikuun loppupuolella. Tällöin saa maistella artisokasta valmistettu erilaisia ruokia. Myös viiniä, olutta sekä monenlaisia muita virvokkeita on tarjolla usean päivän ajan. Espanjalaiset on hyvin intohimoisia syömään ja juhlimaan. Kiinnittäkääpä huomiota tähän artisokkataideteokseen, se on tässä vaiheessa aivan täynnä. Myös näitä värikkäitä kansallispukuja oli täällä ihaltavana. Jopa minä pääsin senioriittojen kanssa ottamaan itsestä vähän selfieä, samoin kuin matkakumppanini Ristokin. Tästä videolta näkee hyvin, kuinka suosittua täällä on ja ruuhkaista. Voisi todeta, että erilaisten tuotteiden tarjonta ja makujen kirjo oli täällä lähes rajaton. Henkilökohtaisesti pidän näistä aidoista espanjalaiskaupungeista ja kylistä, joita ei ole vielä massaturismi päässyt kokonaan pilaamaan. Thank you.
Pitkän kiertelyn ja kaartelun tuloksena löysimme vihdoin pöydän, johon mahduimme kaikki neljä istumaan yhtä aikaa. Kuten huomaatte, nyt on artisokkataideteos tyhjentynyt muutamassa tunnissa. Täällä Penikarlossa, kuten Peniskoolassakin, on mahtavan hyvä pyöräillä täällä rantateillä sekä pyöräteillä tuolla kaupungissa. Nyt tulimme katsomaan Lauri ja Myrskyn aiheuttamia tuhuja täällä Peniskoolan puolella. Täällä ne on varsinkin hieman pahemmat, kuten kuvista nyt hyvin näette. Täällä jopa metrin korkuisia hiekkavalloja aallokko on nostanut tänne penkareelle. Penikarlossa markkinoille. Tine prisa, te ei tiedä sopa. Italialais. Italiano. Trento. Trento. Si. Hintatasohan on täällä kohtuullinen, kuten kuvista näkee, ja tavaraa on laidasta laitaan. Itse en tällä kertaa ostanut täällä yhtään mitään. Karavaneri kiertää liikenneympyrää, ehkä tulee Vitsmariin. Nyt on hyvin nähtävissä tämä kaupungin aitous. Sähköjohdot ja paksut kaapelit kulkevat vielä pitkin talojen seinillä. Myös nämä perinteiset kauppatavat ovat vielä täällä voimissaan. Kauppahallissa ja sen ulkopuolella myydään tuoreita vihanneksia. Kauppahallin sisältä löytyy sitten hyvä valikoima tuoretta kalaa ja lihaa. Eräs porukassamme piti erityisesti tästä runsaasta valikoimasta suurta herkkuaan, eli makkaraa. Näiltä kauppialta jää meillekin oliveja, jotka oli täytetty paprikalla sekä yrttimausteisia
oliveja myöskin. Nyt on tullut aika lopetella ja kiittää matkakumppaneita Aristoa ja Eevaa mukavasta 9. päivästä näiden kukkien kero puutarhan ystäville.